Hannan laulu. Äitiinsä etsei lapsi, itkien kauan hän etsei. Tok viimein hän nähdä saa sen liehuvan liinan pellolla. Sinnenpä nyt kiirehtii hän kultasantasella tiellä. Ja elokuun aurinko paistaa. Äiti, kosk itkun kuulee, leikaten kultaista olkee, koht sirppinsä heittää hän ja rientävi pienoista vastaan. Helmoihins hän kietoo sen ja istuu auman äärehen ja elokuun aurinko paistaa. Autuas uni on lapsen, autuas katsanto äitin. Se taivahan rantaan käy ja uneksuin viipyy siellä. Koska liehtoo lounainen, koska paistaa heliä aurinko ja kultainen vainio leikkyy. Aleksis Kivi.